siellä niin, TV-ruudun toisella puolella. Tervetuloa mukaan viikon viimeiseen arpa.fi hyvän tekeväisyys arpa lähetykseen. Tänään on siis perjantai, kello on 11 lyönyt aivan juuri ja hihuu, show alkaa. Jee, mahtavaa. Minä olen Kana ja olen teidän juontajana tänään ja tämän lähetyksen aikana sulla on mahdollisuus ostaa Turun eläinsuojeluyhdistystä tukevia hyvän tekeväisyysarpoja puhelimella, voittaa arpavoittoja ja sen lisäksi meillä on tietokilpailu, joka sattuu olemaan mun suosikki. Mutta hei, ennen kuin käydään tarkastelemaan tarkemmin tätä tietokilpailua, niin mennään katsomaan meidän arpakamppiksesta pieni video. Lähetä viesti arpanumeroon 16499 ja voit samalla voittaa jonkun yli 29 000 voitosta. Päävoittona on upea 20 000 euron arvoinen superlahjakortti. Voit arvalla voittaa myös joukon Apple-tuotteita tai viikon villahimossa himoksella. Voittoina myös TV- ja kotiteattereita, robottipölynimureita ja paljon paljon muuta. Lähetä siis heti viesti arpanumeroon 16499. Tuet samalla tärkeää eläinsuojelutyötä. Jes, siinä nähtiin, mistä on kyse. Eli hyväntekeväisyysarpoja tässä myymme. Ja sähän voit tosiaan ostaa niitä tekstarilla, mutta siis myös puhelinsoitolla. Ja ehdottomasti näiden meidän suorien TV-lähetysten aikana kannattaa se arpa ostaa puhelinsoitolla. Nimittäin sen lisäksi, että saatat tosiaan voittaa jonkun tuhansista arpavoitoista, saatat päästä vastaamaan tietokilpailukysymykseen. Ja siitä sitten on luvassa noita tuommoisia ostoslahjakortteja palkinnoiksi. Meillä on nyt tämmöinen tietokilpailu tässä, eli sanataulukko. Ja tähän olisi sun tehtävänä nyt keksiä joku viisikirjaiminen suomenkielinen perusmuotoinen sana tai nimi. Tämä ensimmäinen on helppo. Siinä on siis viisi kirjainta ja toinen kirjain on A ja viides kirjain on A. Eli joku, mikä sopii siihen, niin on sitten erittäin hyvä. Jotta sä pääset vastaamaan tähän tietokilpailuun ja saat siis suorassa lähetyksessä minulle tämän sanasi kertoa, niin ensin sinun täytyisi ostaa tuollainen meidän Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyvän tekeväisyysarpa soittamalla tähän ruudussa näkyvään numeroon puhelimella. Eli 0600 03002. Sen voit tehdä, jos olet yli 18-vuotias, eli täysi-ikäinen. Jos et ole sääntöihin vielä tutustunut, niin sääntöjähän meillä tulee näkymään tässä laatikossa. Siinä myöskin noita arpavoittoja ja sitten tuolla punaisella palkilla kulkee myös sääntöjä. Eli kannattaa aina tutustua sääntöihin ennen kuin alkaa tekemään yhtään mitään. Mutta tosiaan, arpapuhelulinjalla kuulet heti, jotka voittanut arpavoiton ja sen jälkeen. Sen jälkeen tulee karsintakysymys. Eli meillä on sen jälkeen sitten pieni kysymys, väittämä, ja siihen sinun pitäisi vastata mahdollisimman nopeasti oikein. Ja nyt meillä on siis ensimmäinen kierros käynnissä. Ja hei, siellä on jo oikein vastannut henkilö nopein pelaajakierroksella. Heippa vaan, hyvää perjantaita, kukas siellä? Hyvää perjantaita, Juha-Pekka täällä. No terve Juha-Pekka, enhän mä melkein kerennyt ohjeitakaan jo sanoa, niin sinähän jo pärähdit studioon, mahtavaa. Hyvä. Niin, tuttu on kilpailu. No niin, ihanaa, niin sä kattelet meidän ohjelmaa useinkin, niinkö? Katson, joo. Nice, ihan huippua. No siispä, mä nyt kysyn sulta, että mikä sana tähän ensimmäiselle ruudukko-viivalle laitetaan? No lähdetään vauhdikkaasti samballa. Mikä? Samba. Samba! Samba! Me laitetaan siihen samba ja se saat tuosta 20 ostoslahjakortin. Yes! Noin, hyvä, hyvä. Noin. Samba, kyllä. Siinä on nyt samba, siis aivan mahtava sana, kiitos. Eli vauhdikkaasti lähti käyntiin tämä meidän sanataulukko. Siistiä. Noniin, joo tosiaan siis karsintalinjan nopein pelaaja. Nopeeten oikein vastannut pääsee sitten suoraan lähetykseen. Hei, nyt tulee sääntö. Nyt sääntö. Niin. Eli tämä seuraava sana. Sen täytyy olla sellainen sana, jossa ei käytetä ensimmäisenä kirjaimena S-kirjainta, kolmantena kirjaimena M-kirjainta ja neljäntenä kirjaimena ei saa olla B. Eli mikä tahansa muu perusmuotoinen suomenkielinen sana käy siihen, mutta pystysarakkeissa olevia kirjaimia
ei saa toistaa läpi tämän taulukon. Eli tämä sääntö alkoi nyt just pätemään. Mm. No, tämä on varmaan ihan helppo keksiä, tämä toinen sana. Mutta tuttuun tapaan, koska te näitä sanoja sitten keksitte ja kerrotte mulle, niin tästä voi tulla ihan hullun vaikeaa. Niin, se riippuu nyt ihan vaan teidän sanoista, mitä te tänne mulle kerrotte. Että miten vaikeeta täällä lopussa alkaa ole, koska siis mä voin kertoa, että on käynyt niin, että sanat on ruvennut ihan hupenemaan. On ollut tosi vaikea keksiä, että mikä sana esimerkiksi sitten tänne melko viimeiselle linjalle laitetaan. Mm, kun ei mikään enää käy, kun kaikki kirjaimet on käytetty. Eli nyt tarkkana. Seuraava sana ei saa alkaa S-kirjaimella. Toinen kirjain täytyy olla A. Viides kirjain täytyy olla A. Ja sitten M ja B tuossa kohti on jo käytetty. Eli mikähän sana siihen nyt sitten kävisi? Jos keksit, lähde ihmeessä mukaan. Soita meidän arpalinjalle ja sen jälkeen kuuntele karsintakysymys. Eli joku simppeli väittämä sieltä on tulossa. Vastaa siihen nopeasti oikein, niin sä voit olla sitten tämän kierroksen nopein pelaaja, jolle soitetaan täältä päin. Mm. Eli tähän vastaaminen ei sitten enää erikseen maksa mitään sen jälkeen, kun sä oot ostanut ton arpan. Yksi puhelusoitto on siis yksi arpa. Ja yksi arpa maksaa vähän yli 6 euroa. Ja arpojen tuotolla tuetaan Turun eläinsuojeluyhdistystä. Ja hei, mahtavaa! Kierroksen nopein pelaaja on linjoilla. Heippa, morjens, kukas siellä? Kaija. Noni, Kaija, hyvää perjantaita. Jees, ihanaa, että sä oot kattomassa. Ja hei, olit tosi nopsa ja näpsä ja pääsit suoraan lähetykseen. Jee! Onko sulla mielessä kuule sanaa tähän näin nyt? Naama. Ai naama, okei naama. No se on aivan oikein, naama. Eli naama. Jes, Kaija, saat 20 ostoslahjakorttina. Jes, pistetään naama tänne näin. Naama. No niin, hyvä. Joo, noin. Täytyy olla tarkkana, että mitä ne sanat aina on, kun välillä ei ihan kuulu kunnolla. Siellä on uusi kierros jo käynnissä ja käyty ja siellä on taas soittaja linjoilla, eli kierroksen nopein pelaaja siellä. Hei vaan, hei, kukas siellä? No Aino täällä. No heippa Aino. Mitäs kuuluu perjantaihin? No kiitos, ihan hyvä. Aurinko paistaa ja kaikki on ok. Ai ihana kuulla, joo, siis täällä Helsingissäkin. Kaunis päivä, yes! Ja ihana viikonloppu tulossa. Mm. No mitä? Ja kuules, sulla kävi hyvä tuuri ja olit nopea ja tietäväinen ja pääsit suoraan lähetykseen. 20 olisi tulossa sulle, mikäli kerrot kolmannen sanan ja se menee oikein. Mikä olisi hyvä? Kassa. Kassa! No, se on täykky. Onneksi olkoon! Hyvä Aino! Oi, oi, oi. Nyt nämä on nopeita näköjään taas nämä kierrokset, mutta hei, niin kuin huomaatte, niin siellä on tosi tarkkoja ja näppäriä ja viksuja pelaajia siellä. Mm. Hyviä, järkeviä ja nopsia arvanostajia. Ihanaa, ihanaa, ihanaa. Yes. Sinne meni siis 20 ostoslahjakortti justiinsa Ainolle ja sana oli kassa. Eli nyt meillä on tässä meidän sanaruudukossa 3 sanaa. 3 kierrosta on siis käyty ja nyt on uusi kierros käynnissä. Jos sinä keksit sanan tähän 4. riville sillä säännöllä, että pystysarakkeiden kirjaimia, eli tätä ekaa kirjainta, 3. ja 4. ei saa enää toistaa tässä uudessa sanassa, niin lähde mukaan kierrokselle. Täräytä puhelua tuohon ruudussa näkyvään numeroon, se on siis meidän hyväntekeväisyysarpalinja. Mm. Niin siellä sitten kuulet heti, että onko arpa onni suosinut, ja sen jälkeen tulee se karsintakysymys. Eli tosi simppeli väittämä, ja siihen kun vastaat mahdollisimman nopeasti ja oikein, niin sitten sinä olet varmaan kierroksen nopein pelaaja. Ja siis nämä kierroksethan on ihan, en tiedä minkä pituisia, ne on ihan satunnaisen pituisia. Mutta jossain kohti se sitten napsahtaa ja sitten jollekulle nopeammalle soitetaan täältä ja sillä tavalla pääsee suoraan lähetykseen kertomaan minulle sen vastaukseen, että mikä sana tuohon tulee. Ja 20 on pootista. Ei kun sanaa miettimään. Mikä sana siihen kävis? Eli siis ensimmäisenä kirjaimena on käytetty jo, eli poissa laskuista, S, N ja K.
Niitä ei saa käyttää. Kolmanneksi kirjaimeksi ei saa laittaa M, A tai S. Ja neljänneksi kirjaimeksi ei saa laittaa B, M tai S. Eli niin, siinä on nyt aika hyviä kirjaimia jo poissa käytöstä. Ja hei, on tietty pahoillani, että jos se sun keksimä sana meni sitten ton kassan myötä pois käytöstä. Mut näin siinä käy. Aina kun uusi sana ilmestyy tuohon tauluun, niin se sitä myöten vaikeutuu tämä meidän tietokilpailu. Tässä tarvitaan tietysti vähän näppäryyttä ja kielitaitoa, suomen kielen taitoa, koska tosiaan sanojen täytyy olla perusmuotoisia. Perusmuotoinen suomenkielinen sana. Ja tietysti myös nimet käyvät, mutta no niin, hei, kierroksen nopea pelaaja on taas linjoilla. Heippa vaan, kukas siellä? No Aino. No heippa. Moi. Aino, sä oot niin nopee. Ihan mahtavaa. Siistii. Neljättä sanaa tässä nyt etsiskellään. Olisiko sulla joku sopiva siihen riville? No on. Lakka. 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 Lakka käy. Yes. Lakka käy. Hurraa. Hyvä, hyvä. Lakka on huippu. Eli siitä lähti Ainolle 20 ostoslahjakorttina. Ja nehän siis toimii GoGift-verkkokaupassa. Apua, voitteko kuvitella, että mä en ole taaskaan muistanut käydä itse katsoa, mitä siellä on. Mitä? Aha, uusi kierros oli ja meni taas ja meillä on hei kierroksen nopein pelaaja linjoilla. Morjes, kuka siellä? Seija. No terve Seija, kääk! Siis tää oli tämmönen ihan mega lyhyt kierros, niin kuin kesti varmaan niin kuin 30 sekuntia, niin. Mitä ihmettä. Hei, ootko kerennyt keksiä tähän seuraavaan sanaa, tähän viidennelle riville? Tarra. Tarra. No, tarra. Kyllä se tarraatuu nyt tähän tauluun ja se on täsmälleen oikein. Siis vau, mikä nerokkuus. 20 lähti siitä pottia. Tarra. Huh, jes. Ai kauheeta. Joo, siis nämä on ihan niin kuin ennalta aavistamattoman pituisia nämä kierrokset. Mutta nyt on taas kierros käynnissä. Eli jos haluat lähteä mukaan tälle kierrokselle, apoja, se kierros loppuu jo mitä ihmettä. Siellä on kierroksen nopein pelaaja linjoilla. Heippa, morjes, kuka siellä? No Jukka täällä, hei. No hei! Siis kamalaa, miten nämä kierrokset meneekin näin nopeasti? Täällä jo perjantai. Eikö se ole kivaa, kun menee näin vaan? Pyörähtelee sinne tänne. Perjantai hoppu, en tiedä mitä täällä tapahtuu. Mut mahtavaa, ihanaa, että sä oot siellä. Ja ihanaa, että oot osallistunut, kiitos siitä. Ja hei, nyt sulla on vaikea tehtävä keksiä tähän seuraavalle riville sopiva sana. Mikä olisi? No, halla. Halla! Joo, onneksi olkoon, halla. Yes, hyvä Jukka, sieltä tuli halla. Oi, oi, oi. Pari ihan salaman nopeata kierrosta mennyt ja halla oli aivan oikein. Siitä lähti 20 ostoslahjakortti palkinnoksi. Hui, tässähän ihan hengästi, mitä ihmettä. Mitä ihmettä. Jaha, joko se kierros taas meni. No niin, ei siinä mitään. Siellä on kierroksen nopein pelaaja linjoilla. Morjes, kuka siellä? Veera. No heippa Veera. Hei, mitäs sulle kuuluu perjantaina? Hyvää kuuluu, kiitos. No niin, ihanaa. Ja hei vitsi, ihanaa, että sä oot osallistunut meidän hyväntekeväisiin arpajaisiin. Suuret kiitokset siitä. Kiitos. Ja nyt kuule, koska sä olit niin nopsa ja vastasit oikein siellä karsintalinjalla, niin nyt sun pitäisi kertoa mulle joku sana, joka sopii tähän. Onko tää nyt 7. rivi? Niin oisko jotain? Joo, mulla tuli mieleen manna. Manna! Kato taas. M, A, N. Hei, täykky! Yes! Ihan mahtavaa. Onneksi olkoon. Saat tuosta 20 lahjakorttia. Pistetään manna tänne taulukkoon. Siis tää oli siis älyttömän hyvä. Älyttömän hyvä ja nokkelasti keksit, koska mä jo kattelin että apua, siellä on niin hyviä kirjaimia käytetty, että mitä tapahtuu, että voiko siihen enää keksiä. Jaas. Mut hei, nyt kun tää on mennyt näin hienosti, pistetään pottiin vähän lisää rahaa. 50 seuraavasta sanasta, eli tuo sana tuohon noin. Toiseksi viimeinen taulukko, siis tää on mennyt ihan hirveetä vauhtia. No hei, ei se haittaa, koska hei viikonloppu tulossa, niin se on hyvä, että perjantaina tähän keskipäivään, niin pistetään vähän pökkää pesää ja pannaan vauhtia. Wuhu! Ja tämähän alkoi siis samba-sanalla, eli kunnon tanssit. Miten se samba, joku samba-musiikki meni, ihan niin, samba-karnevaalit. No mut joo,
Joo, mulla on täällä ihan omat kanakarnevaalit näköjään. Mutta hei, onhan tää nyt aika siistiä, että yhtään väärää vastausta ei ole tullut. Siis kaikki meidän kierroksen nopeimmat pelaajat on olleet niin fiksuja ja tarkkasilmäisiä, että kaikki sanat on menneet täysin oikein. Mm. Noni, nyt sitten otas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kahdeksas sana hakusessa. Ja muistakaahan se sääntö. Siis nyt mä uskon, että tässä joutuu ihan vähän miettimään enemmän kuin näissä aikaisemmissa. Koska sääntö on sellainen, että pystysarakkeiden kirjaimia ei saa toistaa. Eli ensimmäisenä kirjaimena ei saa olla mikään näistä kirjaimista, joita on jo käytetty. Niin, siinä on tosi monta hyvää kirjainta pois laskuista. Ja sama koskee kolmatta ja neljättä kirjainta. Eli niin kuin näitä ei saa samalla kohdalla käyttää tässä uudessa sanassa. Toisen kirjaimen on oltava A ja viidennen kirjaimen on oltava A. Ja yhteensä 5 kirjainta siis. Mm. Niin, siinä on nyt hieman pohtimista, että mikä mahtaa käydä tuohon seuraavalle riville. Mikähän siihen kävisi? Pitää itsekin vähän tarkkailla tätä tilannetta. Voisi ensin vaikka miettiä, että millä kirjaimella se voi... Aa, no niin, ja kierros loppuu. Jaas, siellä on kierroksen nopein pelaaja linjoilla. Moikka, kukas siellä? Seija. No niin, Seija, jes, oi vitsit, apua. Tää on ihan hirveän näköinen. Mähän en oo kerännyt keksiä mitään sanaa tonne noin. Miten on sun laita? Rauha. Rauha. Rauha, joo, R ois tonne, rauha, joo, siis aplodeja, koska se meni aivan oikein. Siis 50 euron ostoslahjakortti lähti siitä hyvästä. Rauha, huhhuh, siis ihana sana rauha. Ihana sana tuli rauha ja hei, sit pottiin lisää rahaa. Mitähän sitten? 200, oi jes, ihanaa. Perjantai kunniaksi kunnon korotukset kehi. Se on oikein. Se on oikein se. Se on oikein se. Perjantai kunniaksi kunnon korotukset kehi. Siitähän me kaikki tykätään. Kun on iso potti, niin on kivempi miettiä asioita vai mitä? Kyllä, kyllä. Siellä on nyt hyviä sanoja. Eli rauha tuli nyt tuosta viimeisenä ja se oli täysin oikein. Hmm. Katsotaan mitä sanoja. Okei. Okay. No niin, samba. Perfect. Naama. Täydellinen. Kassa. Aivan oikein. Lakka. Super. Tarra. Hienoa. Halla. Hyvin keksitty. Manna. Siis todellakin sopii. Ja rauha. Uskomattoman hyvä keksintö tuo. Jes, täydellistä. Yhtään väärää vastausta ei ole tämän perjantain kunniaksi tullut. Ja siis mä niin toivoin, että tämä menisi just tälleen, että kukaan ei niin kuin mokaisi. Koska tärkeintä on nyt sitten pitää hauskaa ja iloita, koska tämä on iloinen asia. Me tehdään täällä hyvän tekeväisyyttä Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Ja joo, kiitos muuten Turun eläinsuojeluyhdistykselle. Sain pikkuosanotot, kun rakas koirani lähti tässä keskiviikkona eteenpäin maallisesta tomumajastansa. Joten kiitos. Kiitos ja kiitos kaikille muillekin, jotka on ottaneet osaa. Mutta täällä ollaan ja show must go on. Ja on, kuulkaas, nyt hieno meininki. Hieno meininki. Täällä näin taulukko on täynnä melkein sanoja. Viimeistä sanaa tässä etsitään. 200 euron ostoslahjakortti on tuossa potissa. Jee! Hyvä. Ja hei, jos sä vasta tulit kanavalle, niin tervetuloa. Tää on siis MTV3 ja ohjelman nimi on arpa.fi. Tää on suora lähetys. Minä olen juontaja Kana. Ja hei, tää on muuten kanaviikon viimeinen lähetys. Eli mä oon ollut täällä maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja nyt sitten tänään perjantaina. Ensi viikolla on Anne-Mari-viikko. Meitä on siis tässä ohjelmassa 2 ihanaa juontajaa. Ja meillä on omat kotkotukset ja kummallakin on huikea hyvä meininki. Eli ensi viikolla saatte sitten nauttia Anne-Marin seurasta ja uusista tietokilpailuista. Mm. Tässä ohjelmassa siis tosiaan tarjolla näitä tietokilpailuja.
arvan ostaneita nokkelia ja nopsia henkilöitä varten. Arvat tukevat Turun eläinsuojeluyhdistyksen työtä tosiaankin. Ja puhelimella voit soittaa tuohon numeroon 0600 03002. Jos olet yli 18-vuotias eli täysi-ikäinen, niin voit lähteä mukaan. Se siinä arpalinjalla heti kuulet, jos sua on arpaa, niin potkassu. Meillä on tosi hienoja arpavoittoja tässä kampanjassa. Niitä on tuhansia, eli ihan hyvin voi kuules perjantaina potkasta se onni sille, että voitat vaikka lehtitilausjakson, eli hyvää luettavaa aikakauslehtiä. Tai sitten voit voittaa hotellilahjakortin tai keittiötarvikkeita tai sisustusjuttuja tai kuvittelulahjakortteja tai vaikka mitä. Vaikka mitä. Ja hei, sit voit päästä kiinni tällaiseen pottiin, johon me laitetaan nyt lisää rahaa. Eli 250 euroa ostoslahjakorttina on potissa. Sen arpapuhelun lopussa, mikäli haluat, niin voit vastata sellaiseen pieneen karsintakysymykseen, eli väittämään. Ja siihen täytyy vastata oikein ja mahdollisimman nopeasti. Sillä keinolla saatat olla tämän tietokilpailukierroksen nopein pelaaja. Ja sitten pääset suoraan lähetykseen vastaamaan kysymykseen, mikä sana käy tähän viimeiselle riville. Se kannattaa, koska hei, pottihan nousee jälleen. Kyllä, 300 on nyt potissa. Eli tuohan tarvittaisiin sana, suomenkielinen perusmuotoinen sana tai nimi ja sääntö. Siis sehän olisi helppoa heittää siihen mikä tahansa sana, mutta ei. Tässä tietokilpailussa on sääntö, joka tekee tästä jälleen yllättävän vaikeaa. Nimittäin pystysarakkeiden kirjaimia, eli ensimmäistä, kolmatta ja neljättä pystysaraketta. Niin niitä kirjaimia ei saa toistaa. Eli tässä uudessa sanassa, joka tähän viimeiselle riville sitten sinulta toivottavasti tulee, niin siinä ei saa näitä aikaisemmin käytettyjä kirjaimia ollenkaan sitten käyttää. Niin, se on kyllä melkoista, mutta kannattaa miettiä, koska 50 lisää pottiin. Pom! Yes. Kannattaa miettiä ja kannattaa olla tarkkana, että se sana on suomea ensinnäkin, että se on perusmuodossa ja että se on sääntöjen mukainen. Muuten ei lähde potti sinulle. Nyt tarkkana. Ehkä se paperi ja kynä voisi olla taas niin kuin hyvänä apuna. Et laitat ylös siitä nuo kirjaimet, mitkä ei etukirjaimiksi käy, ja sitten nuo kolmas ja neljäs kirjaimet, mitkä ei niihin käy. Ja sitten siitä lähdet rakentelemaan. Viiskirjaiminen sana, jossa on toinen kirjain A ja viides kirjain A. Kyllä, kyllä. 350 euron ostoslahjakorttipotti on nyt sitten tarjolla siitä vihon viimeisestä sanasta. Heti kun keksit, niin lähde mukaan kierrokselle tavoittelemaan tuota pottia. Niin. Ja kierroksen nopeimman pelaajan upeaa titteliä ja sitä, että täältä sitten soitetaan sinulle, kun olet nopein ja oikein vastannut ja pääset sitten vastaamaan tähän. Eli näin tämä homma toimii. Nyt mä annan teille hetken miettimistauon, enkä koko ajan täällä kaakata. Paitsi pakkohan mun on kaakattaa, koska hei, potti nousee! 400 euroa! Voi että, ihana! Siis arvatkaa, mitä täällä nyt kehu meidän ojaa ja kehu minun outfittiä, minun vaatteita. Katsokaa, täällä on siivet. Kanan siivet. Eikö olekin hieno? Kiitos. Niin, enkeli kuulemma. Oi, ihana. No itse, meillä on niin ihana työyhteisö. I love you. I love you guys. Ihania ootta, kiitos. Mut hei, nyt mä oon oikeesti hiljaa.
Okei. Okay. 450! Noin, siellä on. Ihana potti, ihanan iso. Ihanan iso potti. Yes. Mikä sana tuohon käy? Miettii. Mm-hmm. Keksii. Mikä sana tonne viimeiselle riville vois käydä? Aha. Keksisinköhän mä jonkun sinne? Mä en oikeastaan vielä edes yrittänyt, koska tää vähän vaikuttaa vaikealta. Mutta katsotaas nytten, mitähän sinne nyt vois laittaa. No joo, katoin, että se voisi alkaa vaikka A-kirjaimella ja ajattelin heti, että no niin, katos, aariahan siihen käy. Mutta kattokaas, aaria sisältää R-kirjaimen. Tuolla on tarra, joka sitten tuhoaa sen aarian. Eli ei käy, ei, se ei käynyt. Mitäköhän muuta sinne sitten voisi käydä? Oi, no. Kohta yritän uudelleen, mutta hei, pistetään vähän ponaria tonne, 50 lisää, eli hei, hyvää mietintäboonusta, bum bum, yes. Siitä nyt sitten iloa ja intoa keksimään tämä sana. Kyllä se kannustaa tosiaankin, kun tulee vähän tuota pottia lisää. No niin, aaria ei käynyt. Niin, no samalla systeemillä ei tietystikään käy mamma, koska tuolla on jo naama, eli tuolla on M, niin mamma on ihan poissa laskuista. Ja okei, tuolla on myös manna, eli siinä oli ensimmäinen kirjain M, niin se ei käynyt. Mitäs muuta? Hei, nyt mä keksin. Joo, tää voi alkaa J-kirjaimella, eli miten olisi jalka? Jalka. Joo, katsotaas. J, A. Ai, tööttäätte. No, töötätkää. Ei, mä tarkastan. Ja, joo, okei. Tuotanto oli nopeampi kuin minä. Katos, tuollahan on halla, jossa olisi L-kirjain, jalka, niin. Se meni siinä ja sitten tuolla on myös lakka. Voi ei, siellä olisi K, eli jalka olisi ollut muuten hyvä, mutta se on kumminkin huono. Niin. Mitähän muuta sitten keksis? Hei, nyt mä tiedän, nyt mä oikeesti tiedän. Se voi alkaa V:llä. Joo. Miten olisi varsa? Varsa, eli hevosen lapsi. Varsa, kato taas. Hyvä, ei! Kattokaa, ei, tuo ei tahtoa. Tarra ja kassa, eli varsa ei käy. No, ei käy myöskään varma. Niin kuin ajattelin, että jos siitä vielä kehittelisi jotain, mutta varmakaan ei käy, koska tuolla on tarra ja sitten tuolla on naama. Eikä käy tahmakaan, koska tuolla on siis tarra. Ja niin, naama.
Nyt on taas tullut semmoisia sanoja, että voi hyvän tähden, mitä tuohon voi keksiä. No onneksi on kumminkin 500 euroa tuossa potissa, että jos oot keksinyt sopivan sanan, niin hei, lähde ihmeessä tavoittelemaan tuota pottia. Ja sun, sitä, että olisit kierroksen nopeimmin oikein vastannut pelaaja. Soita ensin tuohon meidän arpanumeroon. Tuet sillä arvan ostamisella Turun eläinsuojeluyhdistystä. Mm. Ja sitten siellä tulee siis karsintakysymys siellä puhelinlinjalla sen jälkeen, kun oot kuullut, ootko voittanut arvasta. Ja siihen karsintalinjan kysymykseen väittämään täytyy vastata mahdollisimman nopeasti oikein. Ja sillä tavalla sä voit olla sitten se kierroksen nopeimmin oikein vastannut pelaaja. Ja pääset kertoa ton sanan. Mutta tosiaan keksi se sana ensin. Niin. Ei kannata lähteä mukaan, jos et tiedä, mikä sana siihen käy. Tai siis saa tietenkin, jos haluaa tehdä hyvän tekeväisyyttä, niin se on aina erittäin sallittua. Mm. Eläinten hyvän tekeväisyys on varsinkin minun mielestäni oikein hyvin tärkeää. Joten kiitos ihan suuresti kaikille, jotka näitä meidän arpoja ostatte. Mm. Mutta kyllä mä nyt suosittelen, että vastaatte siihen karsintakysymykseenkin, koska pottiin tulee nyt satku lisää. Kyllä, 600 euron ostoslahjakortti nyt siinä potissa. Ding, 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 ding. Viimeisestä sanasta. Siis mulla on nyt hyvä tunne siitä, siis mä toivon, että tähän saadaan nyt joku pätevä sana. Saadaan tämä ensinnäkin täyteen. Se on niin hienon näköinen täytenä. Ja sitten saadaan tuosta potti jollekulle, nokkelalle ja nopsalle. Mm. Mitäs siihen nyt kävisi? Mm. Let's me miettiä, mietitäänpä. Mm. Mikä voisi olla? Siellä on siis samba, naama, kassa, lakka. Tarra, halla, manna ja rauha. Toi rauha oli kyllä oikeasti tosi älykkäästi keksitty, koska sillähän niin kuin tuhottiin aika monta hyvää sanaa. Ja on noin siis muutkin. Tää on nyt taas yhteinen kombinaatio noista kaikista sanoista tää, että tästä tuli näin vaikea. No niin, sit mä ajattelin joo, koska mä sitä V-tä nyt tässä mielessäni pyörittelin, että kävisikö siihen vaara. Ja mä ajattelin sitä aariaa, no se aaria meni pois muista syistä, mutta sitten mä ajattelin, että se vaara tietenkin käy, mutta ei kun tuollahan on toi naama, siellä on A, ja sit tarrassa oli tuolla sit R. Eli no, sekään ei käy. Niin, se aaria meni kans ton tarra. Siis pahanlainen tarra tuolla nyt tarraamassa. Oikein siis pilaa kaiken. Hmm. Mikä tuohon nyt menisi? Hmm. Mä ajattelin, että kävisikö siihen nasta, mutta enhän mä muistanut, että siellä on toi naama. Niin, joo, se meni ihan siihen heti pieleen, eli ei saa alkaa siis samalla kirjaimella kuin mitä täällä aikaisemmissa sanoissa on tämä ensimmäinen kirjain, niin älkää aloittako niillä, älkää alko niin hölmöjä kuin minä. Ja sitten myöskin tämä kolmas kirjain täytyy olla eri kuin mikään näistä, joita on jo kolmantena kirjaimena käytetty. Ja sama sääntö koskee tätä neljättä kirjainta, eli ihan niin pitää olla uusia ja tuoreita kirjaimia siinä sanassa sitten. Mm. Ja perusmuodossa pitää olla suomenkielinen sana tai nimi. Mm. No voihan hitsit. Voi apua. En kyllä nyt keksi, mutta hei, nyt on se pakko tiettäkö tehdä, että viimeinen tarjous. Nyt tää pannaan ratkeamaan 700 euroa on viimeinen tarjous tästä. Joo, 700 euron lahjakortti. Bing, bing, bing. Go Gift nettikauppaan. Nettikauppaan, joka on kuin pieni ostoskeskus, tai siis aika iso. Ja en siis
Joka ikinen päivä lähetyksen jälkeen mulla on ollut agendalla, että menen katsomaan sinne GoGiftin nettisivulle, että mitä kaikkia liikkeitä siellä nyt tällä hetkellä on. Niin en ole siis minään päivänä muistanut enää. Se on kyllä, joo, no tässä on tällä viikolla ollut kaikenlaista, niin on ollut vähän pää täynnä kaikkea, niin en ole siksikään varmaan muistanut, mutta josko nyt sitten viikonlopun aikana. Ja siis ensi viikollahan on Anne-Mari, niin ensi viikon aikana mä ihan varmasti käyn katsomassa sitä GoGift-nettikauppaa, niin että voin sitten kertoa sitten seuraavalla viikolla, kun on taas kanaviikko, että mitä sieltä löytyy. Mutta toki, jos Anne-Mari oot nyt kuulolla, niin käy siinäkin katsomassa sitä GoGiftin nettikauppaa, että mitä siellä on, niin kuin mitä liikkeitä, ja sitten kerro heti maanantaina. Koska kyllä siitä olisi kiva vähän kertoa. Hei, 700€ ostoslahjakortti sinne niin tarjolla viimeisestä sanasta. Sanataulukon viimeinen sana hakusessa ja hei, meidän tietokilpailun viimeinen kierroskin samalla käynnissä, kyllä. Upeita kierroksia ollut tässä lähetyksessä, ihania tyyppejä ollut suorassa lähetyksessä munkaan höpöttämässä. Siis kiitos ja siistiä. Niin kuin ihana kuulla, että on hyvä päivä teillä menossa ja olette iloisia ja tiedätkö, ilahtuu, kun pääsee suoraan lähetykseen. Ja ihanaa, kun olette tehneet hyvän tekeväisyyttä. I love it. Ihanaa. Siis kyllä tämä on niin kuin perjantain pelastus tämä ohjelma. Ja siis perjantain pelastus se oli se, kun marsin tänne studioon ja näin, että me pelataan tätä, koska mä rakastan tätä niin kuin varmaan moni teistäkin. Joo, vähän siistiä. Vähän siistiä. Viikonloppu tulossa ja me lähdetään mökille ja mä toivon, että sielläkin sitten aurinko paistelee ja on kaunista ja lämmintä. Ja voisi olla sitten kesäistäkin vielä, koska talvi on niin älyttömän pitkä, niin hallahan tonne jo heitettiin, että alkoi ihan kuulkaas tärisyttää, kun mietin, että kohta se halla tänne tulee, mutta ei vielä kohta, vaan joskus ja jouluna. Jouluna voi olla hallaa minun puolesta. Kyllä, mutta ei vielä. Not yet. Ei vielä. Joo, mutta haluaisin ton sanan tonne. Joten, mikä kävisi? Ootko keksinyt? Mikähän tuonne nyt kävisi? Huhhuh, kyllä tää on kovaa miettimistä. Mutta ihan hyvää aivojumppaa. Tekee hyvää siis aivoille ja päälle semmonen, että miettii vähän kaikenlaisia pähkinöitä. Niin, ainahan mä tästäkin sanon, mutta se vaan on totta. Se vain on totta, että se virkistää pääkoppaa. Ja siis pääkopan virkeys on tärkeä asia. Ja se kyllä sopii tää tämmönen pienten tehtävien mietintä ihan meistä kaikille ihmisille. Eli ihan lapsista vanhuksiin, niin tekee hyvää vähän ratkoa tehtäviä. Sitten kun ne ratkeaa ja saa ratkaistua, niin siitä tulee tosi hyvä fiilis. Niin, mutta tokihan siitä voi tulla vähän myös känkkäränkkää, jos ei saakaan keksittyä sitä vastausta. Mutta mä uskon nyt, että jos on vaikeuksia tämän kanssa, niin tässä on nyt muutama vinkki, miten tämä nyt saisi tehtyä. Eli mietipä, että millä ensimmäisellä kirjaimella tämä sana voisi alkaa. Eli ei mikään näistä, mitä tässä jo on käytetty. Ja lähde semmoisella kirjaimella keksimään 5 kirjaimisia sanoja, joissa toinen kirjain on A ja viides kirjain on A. Ja kirjoita niitä sanoja paperille sun eteen. Kun sä oot sen ensimmäisen kirjaimen keksinyt, että mikä se voi olla, niin sit kun sä oot kirjoittanut joitain sanoja,
jotka muuten kävis, niin sit sä voit tarkastaa, että onko niissä sun keksimissä sanoissa sitten kolmantena kirjaimena joku näistä ja neljäntenä kirjaimena joku näistä. Niin jos on, niin sit vaan vedät viivan siihen päälle, että ei käy. Ja sitten jos on taas joku sana, jossa on noita kirjaimia, niin ei käy. Eli sillä tavalla sä voit vähän niin kuin ehkä haravoida sitä sanatarjontaa, joka ei kyllä varmasti ole kovinkaan runsas. Ja ja viimeinen mahdollisuus. No kyllä tää on nyt mennyt ihan hirmu nopeasti tää lähetys, mutta siis se on niin, se vaan on niin. Se on tällä viikolla nyt todistettu, että kun on hauskaa ja kun on hyvä mieli ja on hauska peli ja ihania tyyppejä, joiden kanssa tehdään tätä ohjelmaa, niin silloin se aika menee nopeasti. Eilinen lähetys oli ihan kamalan raskas ja se tunti tuntui kovin pitkältä, siis se tuntui pisimmältä tunnilta mun elämässä. Mut siitäkin selvittiin. Ja nyt mulla on tänään vähän parempi fiilis ja ihana peli ja ihanat työkaverit ja ihanat te. Niin tänään mulla on sitten hyvä ja kevyt meininki täällä. Ja hei, tää tunti on mennyt niin nopeasti, voi vitsi sentään. Uskomatonta. Ja siis mieletöntä, että ei ole tullut yhtään väärää vastausta. Ihania sanoja ja oikeasti aika jekkumaisiakin sanoja. Mä huomaan, että siellä on siis tosi nokkelia arvanostajia ja pelaajia. Näitä sanoja on mietitty sillä tavalla, niin kuin vähän jotenkin strategisesti, että tästä tulee oikeasti vaikeaa. Niin. Mä huomaan, että kyllä siellä on sellaisia nokkelia tyyppejä siellä. Kiitos vaan näistä sanoista. Nyt on aika paha tilanne nimittäin miettiä, että mikä tähän viimeiseksi kävisi, koska nuo on strategisia nuo. Siellä on paljon hyviä yleisiä kirjaimia pois laskuista. Niin nyt täytyy ajatella laatiko ulkopuolelle, eli think outside of the box. Eli mikä ehkä yleisin sana ei nyt käy tuohon. Joten ole tarkkana. Tää on 700 € arvoinen sana. Sitä kyllä kannattaa miettiä hetki, jos toinenkin. 700 € ostoslahjakortti. Jos sä oot mielestäsi keksinyt suomenkielisen perusmuotoisen sanan, joka tohon käy, niin lähde mukaan, soita meidän arpapuhelinlinjalle. Osta yksi hyväntekeväisyysarpa, jolla tuetaan eläinsuojelutyötä Turun eläinsuojeluyhdistyksessä. Linjalla kuulet sitten, ootko voittanut arvasta, ja kuulet tämän kierroksen karsintakysymyksen, eli väittämän. Juu, ja siihen sinun pitäisi vastata oikein mahdollisimman nopeasti. Vastaa oikein niin nopeasti kuin pystyt. Ping! Ja jos sä oot kierroksen nopein oikein vastannut pelaaja, niin silloin sä pääset tähän suoraan lähetykseen ja saat kertoa ton sanan. Ja jos se sopii siihen, niin silloin on 700 € ostoslahjakortti. Sun! Kyllä. Niin se on. Kuulostaa helpolta, mutta hei, tuon sanan keksiminen ei ole kyllä mitenkään helppoa. Sori vaan! Mutta tästä joutuu nyt sitten syyttämään meidän aikaisempia nopsia ja näpsiä arvanostajia. Ja kiitos vain. Hyvät sanat. Hyvät sanat olette tänne syöttäneet. Itse strategit. Olette pahaan pistänyt nytte. Siellä mä tiedän, että moni polla nyt savuaa, kun niin kovasti mietitään, että mikä ihmeen sana tuohon voi käydä. Omani mukaan lukien savuaa. No niin. Nyt jos te enää kauan aikaa kuulkaas miettiä tuota sanaa, niin hop. Ja hei, pistäkäähän osallistuen. Lähtekää ihmeessä mukaan. Ja lähde mukaan oikeasti, jos tiedät tuohon jonkun sanan. Mä luulen, että siihen ei ihan hirveän moni sana käy, kun en ole vielä keksinyt, mikä siihen kävisi. Apuupa. Mikäs siihen menisi?
Samba, naama, kassa, lakka, tarra, halla, manna, rauha ja mitä? Joo, meillä on siis tosiaan tietokilpailu ja tää kierros päättymässä. Nyt. Voi että. Siis tää oikeesti tuntuu ihan kauhean jännittävältä. Ihan yhtä jännittävältä kuin silloin, kun olin tuossa kesällä vetämässä bingoa. Yhdessä ihanassa puutarhakahvilassa, niin se bingon vetäminen oli ihan siis superjännittävää, kun sieltä aina nostin sen numeron ja kuulutin sen. Ja sitten mä olin, että no, saiko joku nyt bingon? Se oli niin jännää. Ai kamala. Niin tää on siis ihan yhtä jännittävää, että mikä sana tuohon nyt käy ja kuka on kierroksen nopein pelaaja. Ja siis se, että onko se sana sitten sopiva vai meneekö se jollain tavalla väärin? Niin, ei mitään vääriä sanoin. Ei. Vaan oikea sana. Sitten saadaan tuo 700 euron ostoslahjakorttipotti tuosta häippäsemään sinulle. Keksii. Kinkkistä. Kovin on kinkkistä nyt tämä. Tuolla on taas noita kaksoiskonsonantteja tuolla, niin se just tekee tosi vaikean tästä, koska niin, ne on noita SS ja KK ja RR, LL, NN ja sen lisäksi tuolla on sitten niinku M ja A:ta. Siis joo, ei kaikki hyvät kirjaimet käytetty. Jaa, no niin, no pitihän sen tarvota, että ohjelmakin on päättymässä. Joo, siis koska meidän lähetyshän on vain sen tunnin. Ja sitten alkaa joku toinen ohjelma. Eli tähän ohjelmaajan puitteissa nyt pitää sitten saada toi ratkaisu valmiiksi. Ja joku nokkela sieltä linjoille, niin nopeasti oikein vastannut, karsintalinjan paras. Ja hei, please, tiedäthän sitten jonkun hyvän sanan, mikä tuohon käy. Hei, nyt mä tiedän yhden sanan, parka. Parka. P on hyvä. Ei, mutta ei, kun tuolla on noin kaksoiskonsonantit. KK ja RR, niin parka. Apua, mutta se voisi alkaa siis P:llä. Hei, nyt mä tiedän, pasta. Pasta. P, A, S. Kassa. Kassa pilasi sen pastan, se meni sitten pilalle, down to the drain, viemäriin. No niin, nyt mä tiedän, panta, niin kuin koiran panta. Niin, minähän siis teen koiran pantoja. Panta, no niin, katsotaan. Manna. Ei. Siis pantakaan ei nyt käynyt, koska tuolla on toi manna. Apua, mikä se voi olla? No
No eikä tietenkään käy rantakaan, kun tuolla toi rauha. Joo, turha yrittäjä Manna. No, mikä se nyt on? Hyvähän tätä nyt on miettiä tässä. Ihan niin kuin pikkukiire jo tulee. Pikkukiire tulee kyllä keksiä tuo. Mikä ihme siihen nyt käy? Siis suomi on täynnä sanoja ja mulle tulee mieleen niitä, jotka ei vain käy. Harmittavaa. Harmittavaa. Kanamuki kanalla, eiks niin? Mutta mun pitää ehkä kirjoittaa tähän sellainen roikkuva lappu, missä lukee, että näpit irti. Joku oli käyttänyt tätä, vaikka tässä on ihan selvä kanankuva. Se oli likasena tiskialta, että mä jouduin pesee sen. Joo, näin on. Kanamuki on kananmuki. Ehkä sitä on vaikea tajuta. Joo, pitää laittaa siihen lappu, että näpit irti. Niin. Kaikkea sitä sattuu työpaikalla. Ja nyt tekin tiedätte. Joku oli käyttänyt mummukia. Sikamaista. Mut mikä kertoo, tähän tää sana voi ei. Mun ajatukset harhautui tähän mukijuttuun, mutta pitäis miettiä tätä sanaa nyt oikeesti. Nyt mä taas ajattelin, että nyt mä varmasti keksin siis nahka, mutta ei sekään käy. Tuolla on naama. Ja tuossa on lakka, siellä on K, niin. Oi. Miten tässä nyt käy? Siis nyt on siis 3 minuutin kello tässä näin. Pistetään kello käyntiin, plats, noin, sinne lähti. Siis tää aina niinku ahistaa, kun tulee joku tämmönen kello, niin nyt on niinku hoppu keksiä se sana. Niin, ääk! Mä oon keksinyt vaikka kuinka monta, ja ne on kaikki päin prinkalaa. Ei, haava. Hyvä olis ollut, mutta ei käy, koska tuolla on halla. Ja eikä käy haarakaan. Niin kuin oksan haara. Ei käy. Niin, halla. Halla pilas sen. Mikä voisi olla? Joo, en tiedä, miksi mä ajattelen kaikkia. Siis nää kirjaimet vähän sekoittaa mun päätä näköjään, koska mulle tuli mieleen sitten rahka, mutta sehän nyt on ihan selvä, että se ei käy, koska tuossa on rauha. Ja hei, kello sen kun vipeltää. Miten tässä oikein käy? Oi voi. Taukojumppaa. Auttaisiko se mun päätä nyt äkkiä keksimään? Oi, mä haluaisin, että siihen kävisi kauha, mutta se ei käy, koska tuolla on kassa ja rauha. Joo, ei näet sekoittaa mua nyt nämä muut sanat. Mä tarvisin sen paperin. Niin, sit mä voisin miettiä paremmin ja niin, sieltä sit yliviivailla semmosia sanoja, mitkä nyt ei ainakaan käy. Niin ei tarvisi kaikkia vääriä möläyttää ääneen. Niin anteeksi, toivottavasti mä en sekoita teitä. Hei, viimeinen minuutti. Okei, mä oon nyt vähän aikaa hiljaa. Nyt oikeasti keskitytään niin, että keksitään tää sana. Ha! Hui.
Hui, hui, hui. Suomenkielinen perusmuotoinen sana. Siihen vikalle riville. 700 € ostoslahjakortti. Kello on ihan justiinsa nollassa, niin kuin nyt. Kääk! No nyt on kyllä tiukat paikat. Kääk! Tiukat paikat, niin. Tiukat tai piukat, ihan sama mitkä, koska on niin kuin, vähän niin kuin aika. Ikkuna on näin pieni. Tish! Se on kaventunut. Oi, meidän pitää nyt keksiä tämä. Tai siis sinun pitäisi keksiä. Ja jos keksit, mikä sana tuonne sopii, että ei toisteta pystysarakkeissa olevia kirjaimia muuta kuin A toisena kirjaimena ja A viidentenä kirjaimena, niin sellainen suomenkielinen perusmuotoinen sana tai nimi. Please keksi. Keksi se. Tarkasta ja tuplatarkasta, että ei löydy samoja kirjaimia kuin mitä tuolla on. Joo. Niin. Sitten kun oot keksinyt, lähet tavoittelemaan tätä pottia. Näköjään vielä ehdit, vaikka kello on nollista. 0600-03002 on meidän hyväntekeväisyysarpalinjan numero. Yhdellä puhelinsoitolla ostat yhden hyväntekeväisyysarvan Turun eläinsuojeluyhdistyksen hyväksi. Saatat voittaa arpavoiton ja kuulet siellä linjalla myöskin karsintakysymyksen, eli pienen väittämän, johon pitää vastata mahdollisimman nopeasti oikein. Piu! Näin. Ja sit kun saat kierroksen nopein oikein vastannut pelaaja, sit sä pääset suoraan lähetykseen. Sulle soitetaan täältä, kun saat sen nopein. Mm-hmm. Ja sit mä haluan tietää sen sanan. Mut nyt ohjelma on loppumassa. Hei, kääk. Mä haluan tietää ton vastauksen nyt. Kääk, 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 kääk. Montakohan kertaa mä oon saanut kääk tän ohjelman aikana. Saattaa olla, että tulee äidiltä palautetta, että nyt kuule suitsippas se kääk. No niin, hyvä, ihanaa. Kierroksen nopein pelaaja siellä linjoilla. Heippa, kukas siellä? Johanna. No heippa Johanna, onks sulla sana tohon viimeiselle riville? Jaffa. Jaffa! Käykö siihen Jaffa? Kato taas. Jaffa! Jaffa! Jii! F, F, F. Siis ihan mahtavaa. Arvaa mitä, Johanna? Se on oikein. No. Se on oikein. Sä oot voittanut 700 € ostoslahjakortin. Mitä sanot? Kiva juttu. Kiva ihan supersiistiä. Hei, ihanaa, että sä osallistuit. Onko tää sun eka kerta? Mä oon kerran aikaisemmin osallistunut, mutta en oo päässyt näin pitkälle. Siis niin siisti. Hei, ihanaa. Onneksi olkoon ja hei, hyvää viikonloppua. Mahtavaa, kiitos. Hei, ensi viikolla Anne-Mari. Me nähdään sitten sen jälkeen. Iloista viikonloppua. Moikka!